No niin. Juu. Päivää. Joo. Se olisi kuule pyhäinpäivät ja halloweenit huomenna. Ja sen kunniaksi ajateltiin sitten, tai johdosta ajateltiin vähän sitten niinku tämmöisiä kamalampia pelejä, ihan kauheita pelejä pelata. Joo. Eikä tarvitse pelätä, ei pelata torikojua. Niin. Vaikka se kauhea onkin. Aloitetaan Lunalla ja... Mm-hmm. Selkeys megapottia 267,000 ja pistää nyt vähän panosta, mutta tässä olisi tarkoitus näitä pelejä pelata eikä kauheasti hävitä, niin olisiko tämä semmoinen sopiva panos? Ja... Heti päästiin tuplaamaan. Mm-hmm. Siitä 5 000 sitten hakemaan tietysti. Tuliskeleetor. No niin. Ai. No, se on se tuplaus. Mä oon aina painamassa tätä kohtaa tässä keskellä, mutta... Mä tajun, miksi se voi lähteä käyntiin siitä. Aha. No niin, päästä eteenpäin. Okei, sit päästään vielä lähemmäs. Hetkinen, ei se menekään yhtään eteenpäin. Ai niin kun se menee tuosta nuolesta eteenpäin. Mä unohin sen kokonaan. Mä ajattelin vaan, että sä tarkoitit sitä, että pääsee eteenpäin, kun... ettei tule pääkalloa. Mut joo, pataa voisi tulla enemmän kuin tuo yksi tuolta. Ja tämähän päivittyneen joku mikkeliä wildikuviot ja muut. No, nyt mä otan voitot talteen sen verran iso voitto. Järjettömän suuri. Mitäs, onko naamia ja asut jo hankittuna ja miksikä aiot pukeutua? Ai niin, ne unohti ostaa ne lautasliinoja piti ostaa jo. Tai oransseja. Tosin tuolla voi kyllä ollakin tuolla laatikossa. Joo, kyllä mä ajattelin huomenna avata se pääkallo, mikä me ostettiin tuohon arpavideolle. Ja jos leipois jotain. Joo. Suomessa ei varmaan tarvitse pelätä sitä, että jos ei namia löydy, niin sitten ei löydy. Ei aamulla tarvitse herätä siihen, että on vessapaperi ja puu täynnä pihalla tai jotain muuta vastaavaa. Mutta ilmeisesti jotkut käy siis karkkikierroksella. No siis ainahan semmoinen tilaisuus kannattaa käyttää hyväksi, eikö sitä vaan? Ei silloin vaan tiedetty halloweenista yhtään mitä. Pyhänpäivänä oltiin kotona ja hartaissa tunnelmissa. Onhan sitä nyt virpomiset ja nuuttipukkeilut ja muut. No on. Paitsi mä en ole koskaan käynyt virpomassa. Meillä käytiin nuuttipukkeilemassa. Jotain siitä ilmanen yrkkä. Ai, katos kannatti. Päästiin patailemaan. Annasti jotain hyvää sitten. Joku hyvä voisi tulla, joo. No, ei tässä nyt auto muuta kuin... Toivottavasti sieltä tulee joku hyvä. No, mutta olihan se heti jotain. Se oli päivän isoin voitto. Mä ajattelin 40 sit vaihtuu kyllä peli.
Se on hyvä, kun tuo pata tulee tuohon ekaan, niin siinä tulee monta mahkua saada vielä toinenkin. Mm-hmm. No, nyt alkaa lähestymään sitten toi uhkaavasti toi 40. Joo, ei tässä nyt täytyy varmaan kokeilla jonkun toisen pelin kautta nousua. Mhm. Jees. Okei, pistetään nyt vielä yksi tämmönen veikkauksen peli, eli Halloween arpoa ja Jan päästetään Janen raakuttelemaan, ja tota, minkä otat sieltä? Noita neito. Oho. No niin, sieltä olisi tuossa omat takas. Satasta pukkaa. Ai ai ai. Se on siitäkin. Ei mitään, sinne meni 2 euroa. Sen siljentiä. Eiköhän sun, kun tänään on slottipäivä, niin pistetään tonne slotin puolelle. Joo. No niin, uhuu, nyt on kuule. Rar. Ihmissudet. Auhu. Muistatko sen, mikä oli se Sea Wolf in London-sarja vai mikä se oli? Hämärästi. Joo. Mutta tuota... Eukan panos voi olla ehkä vähän suolainen meille. Vedellään nyt tämmöisellä tästä ja katsotaan miten lähtee. Ja tässä koetaan tietysti saada täysi kulta aikaiseksi ja heti päästiin omillemme. Ja... ollaan me tätä joskus aikaisemminkin pelattu. Joo, sä muistelit niin. Mm-hmm. Laatikas, tosta on pakko tulla. Mm. Oi, melkein musta kuuluu. Aha, tasan puoli kuu. Yhempää. Mm. No sieltä tuli sentään jotain. Tämä on aika eleetön peli. Aavistuksen joo, kyllä. Se on vähän semmoinen odottava tunnelma tätä pelaa. Nyt tapahtuu jotain. Mm-hmm. 1.20. Ja siitä tulee jotain. Joo. Se on ihan reilu, että saa ne omat tätä takaisissa, on se pienin voitto. Kyllä. Naissi lapsi. Tulen olis. Mitäs te meinaatte tehdä tuota huomenna? Onko tarkoituksena katsoa jotain kauhuleffoja vai... Oi, meni oi. Oli. Onko naamiaisia tiedossa tai käyttekö haudoilla vai? Niin, menettekö enemmän pyhänpäivä vai Halloween meiningeillä? Meillä tulee varmaan semmoinen miksaus. Joo, kyllä. Molempia ajateltiin. Molemmissa merkeissä viettää. Täytyy tässä varmaan ihan kohta vaihtaa peliä tää. Syö kaiken. Syö. Suorastaan puree kaulan auki. No niin. Oho. Tai tämmönen jelppi. No kai me nyt tosta pelataan vielä, kun se antoi meille tämmöset... Se lämpeni. Kiekat. Kuuluisat viimeiset saa. Se on vähän niin kuin Finnin kaljatuopit tai se lohikärme, kun vähän aikaa ei mitään näy eikä kuulu, niin pelikin auttaa.
Ei. Ei mitään. Se käysi kun jää koko ajan yhden päin. Okei, mä kyllä yhden vielä painan ja sitten vaihdetaan peliä. Okei, tää oli ehkä tässä. Mm-hmm. Okei, sitten olisi Pumpkin Bonanza. Mm-hmm. Ja älös huoli, tämä ei ole Bonanza. Mega Vase, vaan tää on jotain ihan muuta. Ja ihan vaan ihan sen takia, kun tää nyt on tämmönen teemaan kuuluva peli, niin kuulostaa ihan pelottavalta. Mhm. Hyvät musiikit ainakin jo. Ihan hauskat tiisaukset. Niin on. Ai paus. Oi. Tässä tuli jotain semmosia featurejakin, kun mä tätä kokeilin, että... Aha, meni tolleen hassusti päin. Ilmeisesti toisinkin päin voittaa. Mm-hmm. Voisi kyllä antaa vähän jotain kivempaa. Mm-hmm. Noni. No se oli varmaan nyt se trick sitten. Pelottaa, että me jäädään tässä häviölle. Kuule. Ei tarvitse pelata tosiasioita. Trick or treat. Yhden painan vielä. Mm-hmm. Annas nyt se. Ei. Ei. Olisi se nyt ollut ihan hauska nähdä, mitä sitä tapahtuu. Ihan totta. No, katsotaan vielä tuosta joku. Okei, ja sitten olisi... Booty and the Beats. Piiste. Niin, mikä oli? Booty. Tervetuloa kauhujen hotelliin. Booty and the Beast. Piiste. Ja haluatko sä painella välillä? Katos. Heti tuli. Hyvä juttu. No niin, tämähän antaa. Vaalit ei auttanut nyt tuolla päässä. Vähän on semmoinen tytöille tehty peli. Onko? Himangea on ruutu täynnä. Mm. Kimmeltäviä. Ai, sitten tullut tuonne enempää. No, mutta pysytään plus miinus nollassa kuitenkin.
Ai että. Tuo olisi ollut ihan nätti. Mhm. Oi. 1.20. No tässä oli ihan hauskat featuret, jos vaan ne saisi tuosta käynnistymään. Onneksi toi oli voittolinja sentään. Joo. Se on muuten päivän isoin voittokin. Ai pahus. Missä on toi teepannu? Ai ei siitä tullut ton enempää. Sinäpä sen muuten sanoit. Teepannuhan tässä pitäisi olla kans. Sitten se kello. Joo, mä luulen, että ne oli Disney-keksintöä. Vai mikä kynttiläjalka se oli? Joo, Lumière. No niin. Joo, ei ole tää hotelliväki nyt tullut tuolta vasemmalta kukaan noista, että... Oho. 2 €. Ja ei ole kyllä niillä frisbinneilläkään kiusannut, kun... Joo, ei ole tiisauksia. 2 kertaa vai 3 kertaa tullut se esse. Ei ole edes näkynyt niinku ruudussa tätä. Totta. Se teatraaliset. On. No oli se sentään joku linja. Joo, se featuri on semmoinen, tähän keskelle tulee se semmoinen alue. Tai se vähän kai riippuu, että mikä se näistä, kun se kokki vai toi hovimestari vai kuka siihen tulikaan. Se hyytyi ihan kokonaan. Joo. Mä kyllä ajattelin, että olisi vielä yksi päivän piristys otettu tähän loppuun. Ai joo, vielä. Et sä, mä luulin, että, että tämä on viimeinen tappiin peli. Tappiin asti. Mä ajattelin pistää yhden semmoisen hupijutun tähän loppuun. Laitetaan. Ja sitten lopuksi tällainen kummituskookkos. Kummituskookkos. Kyllä tämä kuuluu teemaan, tämä peli. Muutama kiekka voidaan pelata. Ja toivotaan, että se kookkos vaihtaa sitä naamiaisasuansa tuosta muumiosta joksikin muuksi. Kato. Heti tuli. Johan on äänitä. No eikö? Nämä jonkun itse tekemät. Oh. Ai. Oi. Mentiinkö me jo 10 alle? Mentiin. Pahus. Mä kyllä haluan pelata tätä hieman vielä. No niin, nyt tuli kookkoksia. Jes. Ollaan taas 10 yläpuolella. Ja alapuolella. Yes. Tähän lämpes. Ei auttanut yksi kookkos nyt mitään.
Yes. Kuka nää on keksinyt ääniteosteet? Oi, se oli lähellä. No niin, anna sitä. Ei voinut. Ilmeisesti tuolla junalla pääsee junailemaan. Mä vitoseen asti sitten pidän tämän rajan. Ja se pitää. Mm-hmm. Lohdutuspalkinto silti. Tiisata nyt. Tosta tulee jotain. Oho! Onks tää päivän isoin voitto? On! Mitähän se meinaa, kun näitä tulee tähän? Ja varmaan luki siinä aloitusruudulla. Luki, jos ne ois lukenut. Mutta on sääli, kun tää kookos ei nyt vaihda niitä on aamiaisasujansa tässä näin. Yes. Anna sitten jotain hauskaa. Ei. Eikä tullut. Ei, mä tuon yhden painan tosta. Ei. Mutta meni alle vitosen. No meni alle vitosen. Pelaan pian vielä loppuunkin asti. No eikä. Ei kai tässä on muuta sitten kuin vaan Halloweenit kaikille ja pyhäinpäivät. Jep. Joo. Ja hyvää viikonloppua. Joo. Kookkos sinne jää ihmettelemään nyt sitten. Ja mikä kookkos siemen? Kookkos. Se on kookkos. Pähkinä. Pähkinä siemen. Joo, ei muuta kuin viikonloppuja. Moi! Moi moi! Pakkohan tätä oli ilmaisilla rahoilla vielä kokeilla, ja nythän se antoi sitten ne sen junat. Joo, katsotaan, millainen tämä juna olisi ollut. Mm-hmm. Mitä ihmettä? Älä nyt te! Tämä on kummitusjuna, tulee hämäkkeä! Kummituksi! Tämä on kummitusjuna! Sieltähän tulee kympin patia ja valitse lippu, no kumpa valitaan? Se. Poistu kyydistä pahus. Oi. 35 euroa tuli. Jaho, nyt tässä on vaihtanut. Joo, se vaihtui pähkinäasua. Pähkinäasua. Antaako se vielä freespinnikki siihen? Anto siihen päälle. Just sitten, kun ei pelata oikealla. Oho. Aha. Viitoset. Eikä. Tää on nyt tää demo-efekti sitten. Mm. Mm-hmm. Okei. Okay. Tätähän me ei olisi pitänyt pelata eukan panoksella koko video, eikö niin. Se jumitti. Pitääkö tässä painaa jotain? Ei, nyt se lähti. Ei se kävi, vaan ne kaikki voittolinjat läpi. Tää oli semmonen salahyvä peli. Mun mielestä. Jos odotukset ei oo korkealla, silloin
yllättyy mm-hmm. positiivisesti. Totta. Tuleeko sieltä vielä lisää spinnejä? Ei ihan tullut. Noniin. Noniin. Joo. Tätä me oltais haluttu. Rahaa tulee. Joo, tätä me oltais haluttu äsken. Supersuurvoitto. Joo. Me oltais tätä haluttu nähdä, mutta... Joo. Okei. Okay. Aina ei voi voittaa edes joka kerta. Joo. Mutta... Onneksi edes silloin, kun pelaa ilmaisrahaa. Joo. Mutta tää oli nyt tämmönen... Tää oli tämmönen extra. Easter egg täällä videon lopussa. Jep. Noniin. Moi moi. Moi.